Ah, nyt lähtee kukka. Nyt lähtee Jukka Palmu ja Janne Kate yläkerta. Siinä oli semmonen sanaleikki. Hissilläkö mennään? Kuuliko sen Kinnusen Henkki? Ja tää ei ole mikään esileikki, vaan tää on ihan tämmönen huumoripitoinen jutska. Huonoa huumoria. Sä tuota kylttiin mukaan. Tätä radion oman kylttiä. Niin. Ei, mä aion muuttaa myös tämän radion nime. Tästä tulee Seven Radio. Ei, kun kutoseen me mennään. Mä menen aina vitoseen, kato. On tottunut menee vitoseen, mutta tää kutonen, mihin mennään, niin täällä oli aikoinaan, oli muuten Seven Radio, että tää on ollut siitä asti tää studio, mihin me mennään väliaikaisesti, niin täällä on niin vaiennut. Morjesta. No, mä en siitä annan sulle tästä sellaisen poimun, vai miksi nyt sanotaan oksan istutuksen. Niin täällä oli aikoinaan siis Seven Radio. Katos. Täältä alkaa meidän uusi lähetys. Ihan kartta on siirtynyt paikalleen ja... Katos, se alhaalla vielä Seven Radio vanha kyllä. Joo. Aivan. Ja tää on ollut siitä asti autiona. Kattokaa, täällä on vielä kaikki vanhat ne kortit, mitä Seven Radio viimeisenä päivänä tuli, mitä ne ei ehtinyt lukea lähetyksessä. Ja mä ehdotin just Minnalle, että me voidaan sitten muistella. Ja sitten täällä on kaikki mainoskyltit ja plakaat. Tässä on esimerkiksi lippu. Tässä on lipputankoon voidaan laittaa Seven Radio. Jos me halutaan niin jättää Merilosvo-radio, niin ei muuta kuin tuohon vaan noin maikkari lipputankoihin tämmöinen Seven Radio-lippu. No siinä. Että näistä vaan kuule, Nova valtaa tällaiset autioituneet tilat remontialla ajaksi. Nythän täällä kuuluu Nova, kun tää on virinnetty jo meidän taajuudelle. Sillä lailla. Eli tänne sitten. Tänne sitten. Kukka on paikallaan, studio tossa ja... Vain kuukka puuttuu. Vain kuukka puuttuu, mutta kuukka ilmestyy pian tänne myös. Kyllä mä luulen, että se tulee, mutta se on keittämässä kahvia. Silloin en mä nyt saa tätä hienosti. No niin, siihen vaan. Silloin on se kahvi fetissi, että sen pitää juoda aina pari kuppia kahvia aamusella. Selvä. Joo, moi.